Ja kuten esittelyssä kuulittekin, minä olen todellakin Jussi Kasurinen tutkijana täällä Lappeenrannassa School of Business and Managementissa. Mun aiheena tässä esityksessä on pitkälti nimenomaan opetuksen avaaminen käytännössä. Puhun myös totta kai tutkimuksesta, kuten alustuksessa mainittiin, koska opetus ja tutkimus monesti menee yliopistossa jonkun verran käsi kädessä, mutta minun pointtina on nimenomaan puhua opetuksen avaamisesta ja sen lisäksi puhua ylipäänsä sellaisista toiminnoista niin opetuksen kuin tutkimuksen saralla, jotka on asioita, joita jokainen tutkija voi tehdä itsenäisesti, riippumatta työkaluista, työkalujen saatavuudesta, muusta tällaista ruohonjuuritason toimintaa, jolle varmasti löytyy aikaa ja resursseja. Se, että onko sille sitten viitseliäisyyttä, on tutkijasta itsestään kiinni ja kaikki, mikä sen päälle rakennetaan, on totta kai sitten hyvä asia. Eli nappasin tällaisen kuvan netistä, mikä määrittelee kutakuinkin koko avoimen tieteen kentän. No tietysti avoin data ja avoin lähdekoodi on sellaisia asioita, joita kaikki tässä nyt kaikki tuntee. Näistä asioista on tänään puhuttu useampaakin otteeseen, joten sen vuoksi rupeat tässä avaamaan näitä niin kuin sisältöjä tai mitä ne tarkoittaa sen enempää. Käytännössä se, mistä mä tänään haluan nimenomaan puhua, on tuo alimmainen laatikko, avoin opetusmateriaali sekä jonkun verran huomioita nimenomaan avoimista menetelmistä ja standardeista. Ja toisin kuin muut esitykset, esimerkiksi kollegani esitys samasta laboratoriosta, jossa puhuttiin siitä, että kaikille tälle avoimelle toiminnalle ei voi laittaa hintalappua, niin minä voin laittaa omalle työlleni jonkunlaisen hintalapun, palaan siihen myöhemmin. Joka tapauksessa esitys keskittyy siis pitkälti avoimeen opetusmateriaaliin, alimpaan laatikkoon, ja siitä päästään sopivasti eteenpäin. Eli käytännössä omakohtaiset kokemukseni ja huomiot siitä, minkä takia opetuksen avaaminen, minkä takia tutkimuksen avaaminen on hyvin tärkeitä asioita, on nimenomaan näissä kolmessa pointissa. Kustannukset, vaikuttavuus ja laatu. Kustannukset sen vuoksi, että totta kai opetusta pitää valmistella, materiaalia pitää luoda. Meillä pitää olla kunnollinen oppimateriaali, jotta me voidaan opettaa, jotta me saadaan hyviä opetustuloksia. Vastaavasti vaikuttavuus. Suomi ei ole kovin iso valtio, varsinkin kieliperheenä meidän vaikuttavuutemme on hyvin pieni, ja se, että kaikki tekee omassa kotelossaan jotain asioita, on monesti resurssien, päällekkäisten resurssien hukkakäyttöä. Toisaalta taas tämä sama vaikuttavuus liittyy myös siihen, miten yliopisto näyttäytyy ympäröivässä yhteiskunnassa, miten yliopiston asema korostuu tai heikentyy tai ylipäänsä näkyy, minkälainen mielikuva me annetaan itsestämme. Tämä aihe sisältää myös markkinointia ja tietynlaista mielikuvan myyntiä, mainostusta yliopistomaailmasta. Viimeisenä tietysti on se, että me halutaan kilpailla opetuksen laadulla, niin nimenomaan Lappeenrannan teknillinen yliopisto kuin koko Suomen yliopistokenttä, varmasti ammattikorkeakoulut, muut vastaavat paikat, joten näillä toimenpiteillä pitäisi olla vaikutusta myös laadun kannalta. Ja aloitetaan sillä, että tutkitaan jokaista näitä kolmea pääpointtia erikseen. Koska useimmiten raadollisessa maailmassa sanotaan, että raha on se ainoa asia, mikä ratkaisee, niin on luontevaa aloittaa kustannuksista. Eli mä tein sen verran taustatutkimusta, että mä otin Suomen kartan ja laitoin siihen täpän jokaiselle sellaiselle paikkakunnalle, jossa opetetaan ainakin yhtä korkeakoulutason perusohjelmointikurssia. Kyseessä voisi olla myös mikä tahansa muu, humanistiset tieteet, muut vastaavat. Oma taustani on tietotekniikasta, ohjelmistotuotannosta, joten minun henkilökohtainen osaaminen, kokemukseni on vahvimmin ohjelmointipuolella, joten mennään nyt esimerkiksi perusohjelmointikurssilla.
Joka tapauksessa täppiä tuli paljon. Siinä on noin 20 tuollaista nastaa. Ja se siis tarkoittaa sitä, että kyseisellä paikkakunnalla on korkeakoulu, yliopisto, AMK tai tällaisen sivutoimipiste, jossa opetetaan vähintään yhtä ohjelmointikurssia yliopistolehtorin tai vastaavan ammattiopettajan toimesta. Käytännössä se tarkoittaa myös sitä, että yhdessäkään noista täpistä luultavasti ei opeteta yhtä kurssia, koska kokonainen koulutusohjelma vaatii sen 40-50 kurssia, jotka jotenkin liittyy tähän aiheeseen. No jos lähdetään miettimään sitä, että mitä sitten yksi tämmöinen nasta tässä kartalla meille maksaa, niin joka kerta, kun tuohon laitetaan tuohon kartalle tuo nasta, niin materiaalivalmistelutyö laitostunteena käytettynä työaikana sellaisena henkilöstötyöresurssina, jonka voisi olettaa noin tuollaiselta keskipalkkaiselta yliopisto- tai AMK-opettajahenkilöltä, tarkoittaa sitä, että kuluja tulee 6000 euroa per vuosi, per kurssi, per paikkakunta. Käytännössä sitä summa lähtee siis hyvin nopeasti jonnekin hyvinkin merkittäviin lukemiin, ja samalla voidaan miettiä sitä, että onko järkevää tai hyödyllistä, että jokaisessa noista täpistä on erillinen henkilö tai erillisiä henkilöitä, suorastaan ryhmä opettajia, jotka tekee samanlaisia kursseja samoista aiheista samoilla resursseilla, tai siis omilla resursseillaan. Minkä takia yhteistyötä ei voitaisi kehittää, jos ei muuten, niin ainakin siten, että jaetaan se materiaali, mitä on toteutettu, annetaan se muiden käyttöön. No, tästä kustannuksista ja henkilöresursseista, joita tällainen päällekkäinen työ vie, voidaan mennä seuraavaan kuvaan, mikä kuvaa tätä vaikuttavuutta. Eli totta kaihan kaikki haluaa olla sen parhaan mahdollisen oppimateriaalin tekijöitä, se henkilö, jonka oppimateriaalia käytetään kaikissa mahdollisissa oppilaitoksissa, tai tuottaa parhaan mahdollisen kurssin, niin päin pois. No, jos ajatellaan isompaa mittakaavaa, niin tässä on Yhdysvaltojen kartta. Tähän on taas vastaavasti laitettu nasta jokaiseen sellaiseen osavaltioon, jossa on saman verran asukkaita kuin Suomessa, tai enemmän. Kalifornia, New York, Texas on tietenkin monta kertaa Suomea isompia paikkoja. Ja tuo Colorado, joka on merkattu mustalla, on väkiluvultaan suunnilleen samankokoinen paikka kuin mitä Suomi on. Jotenkin minun on hyvin vaikea nähdä, että tuossa Coloradossa, suhteellisen uudessa osavaltiossa, keskellä keskilänttä tasankoja, olisi 15 instituutiota, jotka kilpailee keskenään oppimateriaalin tuottamisessa. Mä olisin aika varma, että nämä organisaatiot täällä Coloradossa saattaa ehkä ottaa vastaan apua jostain muualta, jonkun muun tuottamaa materiaalia, soveltaa sitä omaan käyttöönsä. Joten minkä takia meillä suunnilleen Coloradon kokoisessa valtiossa pitää joka paikassa tehdä yksin ja pääsääntöisesti vain yksin, kun kuitenkaan sitten niitä luentokalvoja, muita materiaaleja ei välttämättä hyödynnetä millään tavalla. No sitten viimeisenä pointtina on laatu. Eli yhdelle kurssille tarvitaan materiaalia. Oppimateriaali luennolle, joka siis tarkoittaa kutakuinkin demotehtäviä, luentokalvoja, muuta vastaavaa. Oppikirjaa, joka yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen tapauksessa monesti tarkoittaa prujua, joka on kerätty opettajan toimesta tieteellisestä materiaalista, tai muuten kirjoitettu työ, joka ei välttämättä ole enää mikään kaupasta ostettava kirja. No, lisäksi tietenkin tarvitaan harjoitustehtävät, projektit, keissitapaukset, kaikki muut vastaavat, ja tämä kaikki on sellaista, mikä pitää vaan rakentaa. Se on oltava sillä kurssilla, jotta se kurssi voidaan ylipäänsä pitää. Ja viimeisenä tietysti huomio siitä, että yliopistossa kaikki tutkijat opettaa ja opettajat tutkii.
No me tiedetään käytännössä, että tämä ei välttämättä ole aina niin suoraviivasta tai käytännössä toimi, mutta se on kuitenkin se periaate, mitä meillä yritetään ylläpitää. No, jos me mietitään, mikä tässä sitten on kyseenalaista, niin ensinnäkin, jos ajatellaan ihan raadollisesti, tiedän, että sellaista mielikuvaa siitä, että yliopistomaailmassa ollaan superammattilaisia, halutaan pitää yllä, mutta todellisuudessa me joudutaan kuitenkin miettimään, että onko niissä jokaisessa 20 nastassa, mikä siihen Suomen kartalle oli laitettu, niin onko siellä opettajana joku ammattilainen, joka oikeasti syvällisesti tietää sen asian, vai onko siellä vain joku käytävältä napattu henkilö, joka on joskus sattunut lukemaan sen kirjan ja pitää sitä kurssia. Ei ehkä perusohjelmoinnissa. Kyllä nyt jokainen tietotekniikan puolelta valmistunut, sähkötekniikalta, muualta, mistä tahansa, joka tarvitsee ohjelmointitaitoja työssään, pystyy perusteiden kurssia pitämään, mutta viimeistään myöhemmässä vaiheessa. Toinen pointti on se, että kaikki tutkijat opettaa ja opettajat tutkii. Mutta hyvä tutkija ei välttämättä ole hyvä opettaja, ja kumpikaan näistä, hyvä tutkija tai hyvä opettaja, ei välttämättä ole hyvä kirjoittaja, tietokirjailija, oppimateriaalin tuottaja. Joten minkä takia heidän pitää kasata tämä materiaali sitten keskenään? No, siitä päästään siihen, että miksi me sitten halutaan olla avoimia, miksi me halutaan avata opetusta, oppimateriaalia, miksi me halutaan avata tutkimusta, ainakin sen puitteissa, mitä me pystytään tekemään. No, yksinkertaisimmat syyt tässä on jo mainittu. Avoin tutkimus on näkyvää tutkimusta. Ja näkyvään tutkimukseen viitataan. Meitä yliopistopuolella arvioidaan hyvin moni eri mittarein, ja sellainen tutkimus, jota ei ole julkaistu, se ei ole minkään arvoista tutkimusta. Sellainen tutkimus, jota ei kukaan ei löydä, mihin ei ole viitattu, olisi yhtä hyvin voitu jättää julkaisematta. Avoin tutkimus, saatavilla olevat paperit, tiedonkeruuinstrumentit, muu tällainen toiminta, mistä tänään on puhuttu, tukee sitä, että me ollaan näkyviä tutkijoita. Samoin, jos me tarjotaan avointa tutkimusta, se tukee tieteen popularisointia. Ihmiset meidän ympärillä tietää, mitä me täällä tehdään. Saavat mahdollisesti meidän resursseja käyttöömme myös niissä tapauksissa, että he eivät ole ymmärtäneet olla nimenomaan jonkun tietyn projektin jäseniä. Ja jos me kansallisin resurssein toteutettuina toimivina organisaatioina, ainakin osittain, tarjotaan mahdollisuuksien mukaan avoimuutta, avointa dataa, avointa tiedettä, oppimateriaalia ja muuta ihmisten käytettäväksi. Me mahdollistetaan myös innovaatiotoiminta, koska mitä syytä meillä on peittää jotain perusasioihin liittyvää opetusta tai peruskurssien kalvoja tai muuta vastaavaa. Toisaalta se tarkoittaa myös sitä, että me voidaan jakaa sitä osaamista, meillä opittuja asioita, meidän ammattitutkijoiden kehittämää materiaalia myös meidän oma opiskelijakunnan ulkopuolelle. Esimerkiksi opetustietovientiä myös ulkomaita myöten. Käytännössä tällä kaikilla toimilla pystytään taistelemaan sitä vastaan, että yliopisto nähdään jonain vanhanaikaisena instituutiona, joka vaan mököttää kaupungin keskustassa tai teknillisten yliopistojen tapauksessa jossain keskellä metsää, koska teekkareita ei haluta laskea julkisille paikoille. Mutta joka tapauksessa se poistaa sitä ajatusta siitä, että yliopiston tutkijat murjottaa omissa kammioissaan. Tilanne on päässyt jo niin pahaksi, että meillä valtiojohto puhuu kaiken maailman dosenteista yliopistoihmisinä ja kehuu sitä, miten täällä vaan ollaan töissä kesä, heinä ja elokuun takia, ihan kun meillä ei oikeasti olisi jotain työtä kesäaikaa. No, minkä takia me sitten halutaan tukea avointa opetusta? No, aikanaan joku vuosi sitten MOOCeista puhuttiin, että ne tulee ja tappaa yliopistot, massiivinen verkosta saatava opetus tulee ja jyrää meidät kaikki alleen. No, eihän siinä niin käynyt. Se käytännössä muuttui siten, että MOOCit tarjoaa pienemmille oppilaitoksille esimerkiksi täydentävää valikoimaa. En tarkoita nyt esimerkiksi
meidän yliopistoa tai mitään muutakaan tämmöistä NS-maakunta-yliopistoa tai alueellista yliopistoa, vaan tarkoitan pienempiä kokonaisuuksia, kuten jotain syrjäseutujen lukioita, oppilaitoksia vastaavaa. Esimerkiksi tuolla Duolingo-työkalun kielikurssilla on kutakuinkin Italian asukasluvun verran osallistujia. Kyseistä kurssia pyörittää 10 ihmistä. Ei sen enempää. Siinä asiantuntijaryhmässä, joka tekee niitä tehtäviä, valmistelee niitä, kehittää sitä kurssia, on 10 ihmistä. Ja he tarjoavat sillä koko Italian asukasluvun verran opetusta. Vastaavasti joku Codecademy tarjoaa täydentävää ohjelmointiopetusta. Tätä on meilläkin onnistuneesti käytetty muun muassa lukioyhteistyötilanteissa ja muissa soveltuvissa tapauksissa. Ja Khan Academy mainittiin, yli 5000 kurssia, miljoonia käyttäjiä. Ja viimeinen pointti avoimesta opetuksesta on se, että yleisesti ottaen avoimesti jaettuun materiaaliin panostetaan enemmän, joten avoimesta materiaalista luotu kurssi on totta kai helpompi ja halvempi toteuttaa niin sanotusti laadusta tinkimättä. Ja opettajan ei itse tarvitse käyttää mielettömiä määriä resursseja ja nähdä kohtuuttomasti vaivaa sen kurssin toteuttamiseen, ottaa valmiin avoimen resurssin, muokkaa sen sellaiseksi, mitä hän itse tarvitsee. No, seuraavissa 3 kalvossa puhutaan hyvin käytännöllisistä tavoista avata opetusta, tutkimusta tai mokata koko homma. Eli miten opetusta voi avata? Nämä on toimenpiteitä, joita kuka tahansa voi tehdä. Tuottaa kurssimateriaalia Creative Commons-lisenssille, kuten esimerkiksi tämän päivän esitykset on olleet. Tarjota videoituja luentoja avoimessa verkossa. Laittaa luentokalvot julkisiksi myös samaan tapaan Creative Commons-lisenssillä, eli ei pelkästään kurssitehtäviä tai muita. Harjoitustehtävät, projektikeissit, kaikki muut. Ei siitä ole mitään hyötyä, että ne on omassa laatikossa. Niitä voi sitten tarvittaessa joka tapauksessa, kun niitä joutuu muuttamaan, että opiskelijat ei kopioi vastauksia edellisen vuoden suorittajilta, niin ne voi yhtä hyvin olla ne tehtävät julkisessa verkossa jaossa. Kontaktitiedot näkyviin. Jos te ette luota siihen, että te haluaisitte esimerkiksi antaa omat kalvonne saataville, niin sitten laittakaa edes yhteystiedot, mistä niitä voi kysellä. Ylipäänsä tarjotkaa materiaalia. Älkää pakko syöttäkö sitä. Älkää ruvetko mainostamaan tai myymään sitä, vaan olkaa aktiivisesti verkossa siten nähtävissä, että teidät voidaan löytää ja se teidän tuottama materiaali on saatavilla. Tällä on ihan raha-arvosta hyötyä. Mä esitän näiden kalvojen jälkeen laskelman. Mitä tällaisella voi oikeastaan lisäarvoa tienata. No, miten tutkimusta voi avata? No, vastaavasti tuotettu data-aineisto tai tiedonkeruinstrumentit Creative Commons-lisenssille. Totta kai on ollut koko päivän puhetta siitä, että data-aineistoa ei voi useasti jakaa, jos kyseessä on firmakeissi. Se on ihan totta, sitä ei pidäkään jakaa silloin, mutta esimerkiksi kysely, lomakkeet, dokumentit, vastaavat, menetelmän avaaminen verkossa olisi oikein hyvä asia, koska se silloin tukee muiden työtä, jos he tekevät samanlaista aihetta. Open Access-julkaisut. Suositaan paikkoja, joissa saa tehdä self-publish-version, eli laittaa se jonnekin saataville. Ja jos sellainen on mahdollista, niin totta kai se pitäisi myös silloin jakaa. Ylipäänsä avataan sitä menetelmää, puhutaan siitä omasta menetelmästä, yleisölle, tiedeyhteisölle, niin kuin esimerkiksi minä olen täällä nyt puhumassa teille ja ylipäänsä muut esiintyjät tänään on puhuneet asioista. Ja sen lisäksi, että keskitytään jufoilemaan, eli kirjoittamaan niitä kovan luokan tiedeartikkeleja, niin popularisoitujen tutkimusjulkaisujen kirjoittamisesta ei varmasti ole koskaan ollut liikaa haittaa. Mä voin arvata, että kuka tahansa jolla kynä pysyy kädessä, saa lehdistötiedotteen tai lyhyen jutun kirjoitettua muutamassa tunnissa, jos ei muuta. Ja ylipäänsä jälleen kerran kontaktitiedot näkyviin. No, siitä päästäänkin tähän. Ja miten te voitte sitten mokata, jos te lähdette avaamaan opetusta, tutkimusta?
Mitkä on ne asiat, joita ei pidä tehdä? Jaetaan muiden tekemään kaupallista materiaalia. Se on typerä veto. Onneksi yliopiston lakimies, lakinainen tulee kertomaan, mitä sitten tapahtuu, kun näin tehdään. Jaetaan salaista tai julkaisuluvatonta materiaalia. Videoidaan tilaisuuksia, jotka ei ole julkisia, mutta luentotilaisuudet on julkisia, kun se etukäteen ilmoitetaan, että se videoidaan ja läsnä olema paikalla olemalla annatte luvan päätyä ehkä nauhoitteeseen. Alaikäisten kanssa tämä ei toimi, se pitää pitää mielessä. Jos te olette lukiossa tai muualla, niin siellä on ihan eri systeemit. No, sitten tietysti institutionaalisella tasolla, miten tämä opetuksen avaaminen saadaan monesti pilattua, on se, että perustetaan toimikunta, joka tutkii asiaa ja jakaa käskyjä, antaa ihmisille määräyksiä, että nyt teette näin. Ja sen kautta pakotetaan opettajat ja tutkijat mukaan yhteisiin talkoisiin, valvotaan ankarasti asioita, ei huomioida onnistumista, mutta tarjotaan keppiä. Nämä toimenpiteet jaetaan materiaaliverkossa, muuta on hyvin pieniä asioita, mutta kaikki opettajat ei välttämättä halua tai uskalla siihen lähteä. Ja monille opettajille se koetaan hirmu, tai moni opettaja voi kokea sen hirvittävänä haasteena, että heidän työnsä laitetaan julkisesti arvosteltavaksi, joten se on huono ajatus. Ylipäänsä kaupallisen intressin muukki, jos sellainen rakennetaan, niin ruohonjuuritason kehitys päättyy, koska juuri sillä hetkellä mukaan käveli rahallinen suora hyöty. No mitä meillä tietotekniikalla on sitten avattu? Minkä takia minut ylipäänsä laskettiin tänne tänään puhumaan? Me on tehty oppikirjoja, muun muassa Python ohjelmointiopas, jota on käytetty luultavasti jokaisessa oppilaitoksessa Suomessa, joka opettaa Pythonilla jotain. Meillä on videoituja luentoja, ne on jaettu avoimeen verkkoon. Meillä on itse tuotettua materiaalia, joka on kanssa laitettu avoimeen verkkoon saataville. Ja me on tehty tutkimusyhteistyötä ja vaihdettu opetusmateriaalia muiden oppilaitosten kanssa. Heiltä saatu jotain, me on saatu jotain tilalle meidän esimerkiksi ohjelmistotestaukseen, olio-ohjelmointiin liittyviä materiaaleja on niin sanotusti myyty muualle, ja me on vastaavasti saatu esimerkiksi tietokantoihin liittyviä tehtäviä ja muuta vastaavaa itsellemme. Kaiken kaikkiaan tämä, mistä mä tänään puhun, ei ole rakettitiedettä, ja vaikka se olisikin, niin me ollaan yliopisto, joten rakettitiedekin on edelleen meidän työtehtäviä alueella. Lopulta lupasin teille summia, joten tässä niitä nyt on. Mä olen 2 vuoden ajan avannut systemaattisesti kaiken tuottamani opetusmateriaali. Mulla on tähän mennessä, tai silloin kun nämä kalvot tehtiin, 53 089 uniikkia katselijaa, ja jotka ovat niitä videoita kattoneet 121 päivää yhtäjaksoisesti. Käytännössä se luku on nyt kasvanut, tästä on nyt viikko aikaa, se on 54 000 jotain, ja tuo on 125 päivää yhtäjaksosta opetusta yhtä soittoa. Jos 72% liikenteestä tulee ulkomailta, joten se ei voi olla pelkästään sitä, että meidän opiskelijat hakkaa päivitän nappia selaimessa, vaan siellä on paljon toimintaa ja esimerkiksi on nähnyt, että Yhdysvaltoihin on johonkin paikkaan linkitetty meidän kokonainen kurssi, kaikki videot, ja sitä luultavasti käytetään siellä opetuksessa. Jos me ajatellaan tätä lukua, mitä täällä on, niin ensinnäkin tuo opetus, 121 päivää yhtäjaksosta opetusta sivutoimisena lisätyönä, maksaisi tälle yliopistolle 346 000 euroa. Se on lisäarvoa suoraan tehdyn työn päälle. Vastaavasti 53 000 katselijaa tavoittava mainoskampanja, jossa jokainen tutustuu 2,5 minuuttia meidän materiaaliin, vaatii kutakuinkin televisiomainoskampanja, jonka hinnaksi raan arvion mukaan tulee jotain 140 ja 200 000 välillä. Eli voidaan kai sanoa, että tämmöinen yhden henkilön tekemä opetuksen avaus on tuottanut tälle yliopistolle 2 vuodessa lisäarvoa 500 000 euron verran. Yksi henkilö, 500 000 2 vuodessa. Siitä voitte itse päättää,
kannattaako tätä tehdä vai ei. Yhteenvetona, nyt kun olen vasta reilusti yliajalla, opetuksen avaaminen periaatteellisella tasolla säästää rahaa ja resursseja. Yhteistyön tekeminen, tiedon jakaminen eri oppilaitostenkaan välillä ei Suomen kokoisessa valtiossa ole pelkästään hyödyllistä, se on elinehto, koska me kilpaillaan todella isojen toimijoiden kanssa. Avattu tutkimus on näkyvää tutkimusta, ja näkyvä tutkimus on positiivinen asia yliopistolle, halusi sitä arvioida mistä näkökulmasta tahansa. Ja jos se on itse tuotettua materiaalia, sen saa avattua. Se on opetusmateriaali erityisesti. Tutkimusmateriaalin kanssa saatatte joutua miettimään asioita tarkemmin, mutta jos se on itse tehty setti opetukseen, niin sen saa auki. Ja ylipäänsä opetuksen ja tutkimuksen avaamisen pitäisi olla luontainen prosessi, ei komitean päätös, jota valvotaan ankarasti. Ja kuten tuosta minun esimerkistä näitte, jo yhden henkilön panos tuo moninkertaisesti takaisin sen ajan, rahan, mitä siihen on käytetty opiskelijoiden määrässä, markkinoinnissa ja näkyvyydessä. Tai en tiedä paljon te tienaatte rahaa, mutta ei mulle makseta 500 000 kahden vuoden työrupeamasta. Anyway, mulla ei ole tänään muuta. Kiitos mielenkiinnosta. Minä olen edelleen Jussi Kasurinen.